Puhelimella mulla Alinko DJ 46 puhelin tällä kertaa, tuli semmonen hankittua. Just joo, no hyvin, sillä kuuluu, että ihan melkein täysiä voi sanoa, että tulee, ja mun QTH tässä on 2 kertaa. Joo. Tällä kertaa ollaan nyt Pertan kanssa sitten kusoilemassa niin Parasvuorella Sauvossa, ja GPS näytti jotakin vaivaiset 61 metriä merenpinnasta. Mutta tuossa kun tultiin, rämmitti noin 500 metriä tänne päin, niin siinä tuli yksi kukkula, jossa oli sitten pronssikautinen hautaraunio, ja siellä oli huomattavasti kauniimmat näkymät joka suuntaan kuin taas tässä kohtaa. Kumma vaan. No puita tässä näyttää olevankin. Mutta Iivari, 2 kertaa Nunnavuore tuli ja Juho Novo sitten Hirvensalon Killinvuorella, Turku 47, Liedon vanhassa linnassa, ja Tuho ja 085 KP on menossa sinne Yliskulmalle, niin Liedon torni. Todella särkevästi ääni. No niin, mulla on, kun tuossa joutuu niin monta kertaa sitten pienestä, hyvin muutama sentistä aina vaan kääntämään antenni, mikä olisi sitten paras kohta.